Mutta sitten ihan kymmenen minuuttia sitten, kun tultiin tänne studiolle, niin oli ainakin Reutersilta tullut uutinen, että Navalni olisi kuollut. Niin jos nyt lähdetään siitä, että on paikkansa uutinen, niin mitä tämä voi meinata? Mitä merkityksiä tällä on? Jos me lähdetään siitä Navalnin kuolemasta liikkeelle, niin tällä hetkellähän virallinen tieto, mitä on tullut nyt eri Venäjän tiedotusvälineistä ja mikä on hiljattain tullut Reutersin ja BBCin sivuille, on se, että tässä olisi ollut lääketieteellinen syy, että hän elimistö olisi pettänyt. Mikä voi tietysti olla ihan täysin mahdollista ottaa huomioon sen, että millaisessa olosuhteessa hän on ollut viimeisten kuukausien, viimeisten viikkojen ajan. Mitä siitä tiedetään, mitä on ollut kuvamateriaalia, niin häntä on näännytetty, häntä on kidutettu, hänen ei ole annettu nukkua öisin. Ja luonnollisesti tämmöinen kuormitus, jos se jatkuu kaupalla, niin voi lopulta johtaa siihen, että elimistö pettää. Se on ihan mahdollista. Mutta mä välittömästi kiinnittäisin huomiota myös siihen, että nyt tasan kuukauden päästä on Venäjän presidentinvaalit, josta on jo hiljattain poistettu yksi varten otettava vastustaja, eli Boris Nadezhdin. Ja nyt sattumalta Navalni pelataan sitten kokonaan ulos pelistä. Niin onko tämä ihan pelkästään sattumaa, vai voisiko tässä olla myös joku käsikirjoitus taustalla? Niin, ajatus mikä herää tuosta Venäjän presidentinvaaleista, niin on tietenkin, että no, Putin varmasti tulee voittamaan, niin siis se, että oikeastaan, että mikä, mikä vielä on se motiivi, että halutaan sitten ihan jopa mahdollisesti tappaa näitä oppositiohtoja, jos nyt ajatellaan, että nämä on ollut vaikka murhia tässä useampikin, niin mikä on vielä se ehkä motiivi sitten siihen, että kyllähän voisi just pitää sitten, tai je, varmasti Venäjällä on kokemusti vaalien järjestämisestä niin, että saadaan se Putin sinne presidentiksi ilmankin, että tarvitsisi murhata, mutta mitä se näyttää vielä? No tässä viimeis, kun tavattiin, niin puhuttiin paljon Prigozhinista, joka oli tällä vielä elossa. Hän oli tämän kapina järjestänyt ja mä puhuin jonkun verran siitä, että hänellä kuitenkin oli ihan oikeaa kansansuosiota Venäjän sisällä. Että monet olisi voinut nähdä hänessä tämmöisen uuden johtajan Putinin tilalle. Vastaavasti Navalnilla oli ihan todellista kansansuosiota ja selkeä halu johtaa Venäjää, mikä on johtanut sitten myös teorioihin siihen, että siitä, että Kremlin sisällä jossain Putinin sisäpiirissä olisi ollut tahoja, jotka on kuitenkin halunnut pitää hänet elossa. Että kuitenkin, että hän olisi vankilassa, vankeudessa, mutta että hän olisi siellä niin tarvittaessa käytettävissä, jos ja kun Putin väistyisi. Mutta nyt tällainen skenaario ei ole enää mahdollinen, jos pitää paikkansa tämä uutinen, että hän olisi kuollut. Hmm. Eli onko kyse Kremlin näkökulmasta tämmöisestä varman päälle pelaamisesta. Ikään kuin ne semmoiset hahmot, joilla on vähän semmoista orastavaa suosiota, niin Putinin näkökulmasta otetaan varman päälle ja pelataan heidät ihan totaalisesti pois. Joo, mun mielestä tämä on ollut hyvin selkeää esimerkiksi tämän Nadezhninin kohdalla. Että kun hänellä alkoi olla selkeitä kansansuosiota, hän sai kannattajakortteja, niin sitten tämä tietysti tehtiin sinänsä vaaliteknisiin syihin vedoten, että näitä kannattajakortteja hylättiin, että väitettiin, että siellä on joku numero tai joku kirjain, kirjoitettu väärin, että sen takia hylätään ne. Mutta todellinen syyhän on se, että tässä olisi ollut ehkä ihan todellinen vastustaja Putinille, joka on myös sanonut avoimesti vastustavansa sotaa Ukrainassa. Mm. Ja toihan kuulostaa siis, no tietenkin hurjalta, mutta myös se, että indikoiko se siitä, että siis kun puhutaan aina tästä Putinin todellisesta kannatuksesta ja siitä, että voidaanko esimerkiksi saada luotettavia kyselytutkimuksia Venäjältä tai muuta, mutta että ainakaan tästä voisi vetää sen johtopäätöksen, että siis Putinin lähipiiri itse ei ole niin varma, että, se on, että hänellä on ylivoimainen kansallinen suosio ainakaan, koska nimenomaan joudutaan sitten tekemään tämmöisiä toimia. Että voisi ajatella, että jos hän olisi erittäin luottavainen omaan suosioonsa, niin silloin tämmöisiin toimenpiteisiin ei tarvitsisi lähteä lainkaan. Kyllä. Ja tietysti taustalla on, on se, että tämä sota, joka on kohta jatkunut jo kaksi vuotta, niin se ei ole vielä ihan hirveästi näkynyt tavallisten venäläisten arkipäivässä, mutta se näkyy enemmän ja enemmän siinä. Ja esimerkiksi Ukraina on ottanut nyt yhdeksi taktiikakseen sen, että se iskee esimerkiksi tätä öljyinfraa vastaan Venäjällä, joka on yksi tapa vaikuttaa Venäjän talouteen ja vaikuttaa ihmisten arkipäivään. Vastaavasti Ukraina on tehnyt näitä drooni-iskuja, jotka se on ulottanut ihan Moskovaan ja Pietariin asti. Niin näissä, näissä tapauksissa tavalliset ihmiset Moskovassa ja Pietarissa, jotka aikaisemmin ei ole kokeneet, että tämä sota juurikaan koskisi heitä, niin saattaa alkaa miettimään, että onko tässä järkeä. Ja Putin on kuitenkin henkilö, joka toistaiseksi on pyrkinyt pitämään nämä suuret kaupungit tyytyväisinä. Että esimerkiksi moskovalaisia ei lähdetä mobilisoimaan sotaan tai pieterilaisia suuremmissa määrin. Että pidetään se sota vähän niin kuin maakuntien asiana, eikä näiden suurten kaupungin asiana. Onko tässä jotain, mitä voisi nyt vielä ehkä seurata näihin vaaleihin liittyen, että tosiaan kuuka, kuukausi on, niin onko tässä jotain, mitä sä esimerkiksi seuraat itse ja mitkä voisi olla semmoisia, mitä tässä nyt kannattaisi, ehkä nyt täältä länsimaiden näkökulmasta, niin onks, onks, liittyykö siihen kiinnostavia seikkoja vielä vai onko se ikään kuin semmoista taputtelua vaan, että Putin pelataan sieltä pressaksi? Mä olin itse Moskovassa, kun Navalni palasi Venäjälle Saksasta ja pidätettiin välittömästi lentokentällä, minkä jälkeen Moskovan kaduilla oli isot mielenosoitukset. Siitä huolimatta, että vastaus niihin oli turvallisuusviranomaisten puolesta hyvin väkivaltainen, niin Moskovan kaduilla oli ihmisiä todella paljon. Ja nyt jos Navalni on tosiaan kuollut, niin lähiviikkoina voidaan olettaa, että Moskovan kaduilla pitkästä aikaa ihmiset uskaltautuu liikkeelle. Mä en ole sata varma asiasta, mutta mä pidän tätä skenaariota todennäköisenä. Aivan, ja se tietenkin varmaan Kremlin suuntaan tuosta painetta taas jonkinnäköisille toimenpiteille. Kyllä.